Näin, vittu! Kyllä on vittu! Pitu potti! Ui vittu! Vittu kova, jos olisi vittu trendi vaikka vähän auttamassa. Vittu, kyllä on nimittäin sitten vittu, että voi voi vittu. Kyllä on vittu, kyllä on vittu maailman turhin botti, saatana. Kyllä on vittu, ei tee vittu botti yhtään vittu mitään. Niin sitten ei voi vittu minkään, saatana. And that's when the fair fighter comes in as the most not usable thing. Yeah, it makes it more edgy, I can understand how to do it. Oh shit. Oh, oh no, I'm stuck in the middle of bots now, so which means I'm probably gonna die now. Because, you know, because this fucking James and fucking Alex and fucking vittu saatana, vittu botit, perkele. Oh. Sorry. You know, two bots behind me and, yeah. Vitu tyhmä botti on vittu! Näin kyllä on nimittäin vittu! Kyllä on nimittäin vittu! Kyllä on vitu tyhmä botti on vittu!